Siitepölyallergiaan löytyy apua. Siitepölyallergia on joka 5. suomalaiselle tuttu vaiva. Siitepölyallergia voi oireilla vuotavana nenänä, punoittavina silminä ja hengenahdistuksena. Moni sinnittelee tietämättä, että allergia saattaa johtaa astmaan. Oloa voi helpottaa kotikonstein ja apteekista saatavilla allergialääkkeillä. Oikea lääke valitaan oireen mukaan. Jos kärsit vaikeasta allergiasta, siedätyshoito voisi olla ratkaisu. Siedätystä voidaan harkita aikuisille ja yli 5-vuotiaille lapsille. Vaihtoehtoina ovat hoitajan antamat pistokset ja kotona päivittäin otettava tabletti. Ethän niiskuta yksin. Allergia-, iho- ja astmaliiton ja jäsenyhdistysten kautta löydät tapahtumia, kursseja sekä tuoretta tietoa allergioista.